myyty. Ja seuraava lavalle vaan. Riittää. Niin ei tässä ollut vielä kaikkea tuolla seuraava. Oh, wow. Juu, kiitos, seuraava. I'm a pro. Eat more ice cream, boys. Sokeri on täyttä luonnon energiaa. Ei tyhjää keinomateriaa. Sugar Power. Comets are still headed for Earth. Ole valmiina, kun taivas putoaa ja maa romahtaa. Get the hell out of there! Deep Impact. Elokuvateattereissa 22. toukokuuta. Sony Minidisc. Täydellinen hallinta. Nyt Trainspottingin tekijöiltä villi epätavallinen rakkaustarina. You think this is wise? Are you gonna try to have sex with me? No. Well, no. Ewan McGregor, Cameron Diaz. Epätavallista elämää. Erilainen. Jännittävä. Lämmin. Norjan kesä. Kysy lisää matkatoimistoista. Kesäinen viennettä. Pehmeän aaltoilevaa jäätelöä ja rapeita metsämarjakerroksia. Viennettä metsämarja. Kesäisestä ruokavarastosta Pingvin Big Bag 16,90 ja halvan lakupalapussi 15,90. Ruokavarasto!